siellä, minne takahuoneeseen ne meni? Hei, mihin sä pääsit? Onko kiva? Onko kaikki takana? Mä toin tällaisia keksejä, hei. Ui! Se osaa jo volti. Joo! Tämähän on aika kiva tila, hei. Kiete! Eiks aika? Sä oot ihan itse mulle valmiit. Moi. Meillä on ollut nyt mittanauhavirhe, hei. Ei se ihan niin iso ole. Mikä lienee mittanauha? Otetaan Akimitan. Mitä? Akimitan mukaan ja Marrosilla voidaan vähän treenata. Kuka siellä? Issoa. Siellä käytävällä on vessa. Okei. Jos ei tarvii. Apua, muistaakohan ne toisiaan? Näyttäisi vissi muistavat. Siellä mä laitoin kahviliruun, mutta ei tarvi vielä mennä. Ei vatsukko. Ei ollut. Ihan sama ääni kuin Raisulla ja Haikulla. Vielä kuitenkin molemmat haukkuu tossa. Oi, miten kiva! Skaa. Oi, miten ihania. Oi, miten ihania. Hämmästä yritänyt. Oi se. Onks tää kello siinä? Se on 9 yli. Joo, eikö muuta. On tuolla näköjään. Joo. Tiedätkö vähän? Se pitäisi olla toi iso tossa kato. Niin. Mikä oikein mulla jäi toi puhelin. Mitä kuvia? Oi, että kaikki on niin ihania. Jos otatte kuvia, niin sinne sivuille niin nähdään kaikki. Turhaan nyt on kuvia ottakaa, kun ne pystyy paikallaan. Joo, ne on aina niinku takapuolesta yle. Niin. Jos lopuksi kokeillaan sitten, kun ne on väsyneitä, niin sitten ottaa joku ryhmäkuva. Tulkaa tänne päin. Ovi aukeaa. Joo. Hyvin. Hienoa. Onko kiva, kun on siskot? Siskot ja veljet, Siskot ja veli. Se oli kyllä niin hyvin silloin, kun oli tosiaan se 3 Marttua syntynyt, kun Katja sanoi, että tulis nyt yksi uros. Seuraavana syntyi uros. Niin Raitsu oli 4. vai? Joo. Okei. Ketäs tuli vikana sitten? Mä just mietin, että kuka oli vika. Se oli varmaan Haiku, eikö se ollut? Okei. Oliko Haiku viimeinen? Saika oli eka. Ja 2 taisi olla Penni. Video niistä on parasta kyllä, kun ne painaa tästä vaan. Joo, se on tosi pitää. Niin. Kaikki on alkanut tulla vähän pidempää siihen. Haluaa mulla olla ylhäältä sekä alhaalta. Okei. Eilen katoin yhtäkkiä. Raitsulla on lähtenyt niinku 4 alhaalta ja 2 ylhäältä. Niin... Joo. En saa kiinni! Joo, kato se otti Saikan tossa niinku Saikan kauan. Eikö toi oli Penni? Pennihän se oli kenen. Niin onkin Penni, joo. Saika tulee tossa. Just. Hihi! Tähän niitä on. Pentun ei kannata ehkä. Vähän pennuille turhaan paljon. Takaisin tuonne Vihdinkin tokkulan kahville. Oi niin, todella on liukunut. Todella liukunut. Oi, herra Jumala
ootte hengenvaarallisia. Pitäkää sit noin terveenä niin siihen, että ne kerkeä.